Mitä jos mä kertoisin, miten sun pitää lapses kasvattaa? Tän näköinen kaveri, joka aloitti uransa istumalla mopon vetämissä ostoskärryissä. Niinpä. En mä ajatellutkaan neuvoa, miten sä lapses kasvatat. Se on sun tehtävä. Mä oon aivan varma, että sä teet sen niin hyvin kuin osaat. Opettajana sekä kasvattajana on kuitenkin alkanut ihmettelemään, että mihin meidän muksut on hävinnyt. Aiemmin riitti se, että kysyit, missä kävit tänään. Kaverilla, koulussa tai puistossa. Mutta milloin oot viimeksi kysynyt lapseltas, missä olit tänään netissä? Rohkaisen kysymään, sillä vastaus saattaa yllättää. Niin. En mäkään aina uskaltanut kertoa, missä kaikkea lajeli nostoskärryillä. Sori äiti.